jos lähtee ihan tämän futsal-joukkueen kasaamisesta tälle alkaneelle kaudelle, niin täytyy taustalla muistaa se, että meillä on historiallisesti menestyksekäs kausi takana. Eli on saatu täällä vielä toimistossa olevaa kannua nostaa ja sitten sitä myötä myös näitä Eurocup-kokemuksia. Mutta viime kauden joukkue, voi sanoa niin, että vaikka runko oli hyvin tämmöinen sipulainen, niin se oli erittäin kovia täsmähankintoja ja vahvistuksia joukkueen valmennuksesta lähtien. Ja nyt sitten tähän kauteen tultaessa on päätetty, että halutaan joukkueen kokoonpanoa ja panoa, niin kuin voisi sanoa, sipulaista entisestä, eli koota tämmöinen keskeisesti tämän alueen pelaajista koostuva joukkue. Ja sen vuoksi nyt sitten valmennuskin tulee tämän joukkueen sisältä. Mehän käytiin Pulkkisen kanssa neuvotteluja, mutta hänen osaltaan todettiin, että tuommoinen valmentaminen, mitä viime kaudella oli, niin ei enää työasioiden vuoksi tullut kysymykseen. Ja voi sanoa tietenkin, että yksi tausta, miksi nyt tässä ollaan ja halutaan nimenomaan tämä Henkan pelaajasopimus julkistaa, niin liittyy historiaa ja toivon, että historiasta käydään vain lyhyt oppimäärä tässä kohtaa ja katsotaan erilaisista eteenpäin eikä peruutuspeileistä enää taaksepäin, niin on se, että halutaan tällä tiedottamisella tuoda esille se, että tämä vuoden 2013 alkuvuoden futsal jupakka, joka silloin syntyi, niin se on käsitelty loppuun ja asiat on siinä kohtaa puitu halki ja on pistetty kättä päälle, että tästä katsotaan rakentavalla hengellä eteenpäin ja ollaan valmiit tekemään yhteistä tavoitteiden eteen yhdessä onnea. Ja ainakin on erittäin tyytyväinen siitä seuran puolesta, että Henkka on liittynyt nyt sitten tähän Sirfutsalin joukkueeseen. No, tähän kautta liittyy ensimmäiset keskustelut varmaan sillä heinäkuun puolella. Se oli ennen tätä Futsal Cupin ensimmäistä Preliminary Round -kierrosta ja silloin se asia jäi siihen, että syksyllä jatketaan, että Henkkalla testaan, niin siinä vaiheessa vielä on valmis, mutta Henki oli silloin semmoinen se keskustelussa, että seuran puolelta ainakin saattoi todeta sen, että tätä asiaa voidaan myöhemmin vielä keskusteluja jatkaa. Jos seuran puolelta kommentoi tätä syntynyttä sopimusta ja käytyjä neuvotteluita, niin minusta nämä oli mutkattomat neuvottelut, vailla mitään kommervenkkejä. Onhan tässä aina soiteltu silloin tällöin. Niin, ehkä nyt se tuntuu vähän oikeammalta, että niin kuin Kaitsu puhui tuossa, että nuo muutokset, mitä nyt tässä on linjauksissa tehty, niin kyllä ne niin mua miellyttää omalta puolelta niin, että niin, kyllä se nyt vaikuttaa niin kuin, tietenkin mulla on samaan aikaan tulee aika paljon uutta ja aika paljon vanhaa, että jotenkin se nyt se sekoitus passaa niin aika mukavasti. Että tietysti niin isompia asioita on tässä kuitenkin se, että on mahdollisuus nyt treenata sitten niin, paljon enempi, että olla se joukkue mukana siinä koko ajan. Se on iso asia, että sitähän ei oikein tuolla reissaamisella pysty tekemään. Niin. No tietenkin mä niin kuin, kun Kaitsu puhui, että heinäkuussa soiteltiin ekaa kertaa niin tälle vuotta, niin silloin tietenkin kyllä se tilanne, että ei ollut oikein tiedä, ketkä pelaa ja ketkä valmentaa ja näin, niin kyllä mun piti silloin sanoa, että en mä pysty sanomaan vielä mitään, että kyllä mun pitää se ottaa, että kyllä se mun mielestä tuo sitten niin sitten tuo valmentajan homma ratkesi tuossa, niin sitten se siinä paljon saneli. Ja kyllä mä mielenkiinnolla ootan tietysti sitä, mitä ne pojat siinä keksii. Totta kai se niin ratkaisi sitten se valmentajan juttu, että se on mulla aina iso asia. Joo. Täällä tietysti ollaan lähempänä ja näin, niin se on paljon helpompi
elämä ja oikein hyvä joukkue meillä on täällä, niin sitten kun on saatu ne vanhat asiat käteltyä jo moneen kertaan, niin ei siihen ole enää syytä, että miksi mä sitten kulkisin niin paljon sitten enää ja treenaisin vähemmän.